Terve! Mulle tuli tässä tänään semmonen ajatus, että haluan lukea teille yhden mun runon tuolta noin 4 vuoden takaa. Tämä on itselle tärkeä runo. Hengitän sinusta elämää. Tunnen lämpöä lisääntyvää. Rakkautta ja kaipausta, jotka vahvistaa luottamusta. Sydän on arka ja viluinen. Lämpösi parantaa solut sen. Rakkaus saa vereni taas virtaamaan, kankeat jäsenetkin liikkumaan. Nyt kun on ollut tätä pakkasta, niin taas on muistanut. Tullut mieleen tämä maailman kylmyys ja se, että miten meistä ihmisistä tulee hyvin herkästi kylmiä, kun me annetaan tämän maailman hengen meihin vaikuttaa. Niin mun rukous on se, että älä anna sinun sydämesi kylmetä. Että tunne edelleen se, että olet aito. Äläkä pelkää niitä tunteita, mitä sinussa herää. Ja mene niitä kohti ja käsittele niitä. Älä jää yksin, vaan oo muiden ihmisten kanssa. Ja erityisesti Jumalan kanssa. Että meet sitä kohti, mitä koet. Koska Jumala tekee kuitenkin sen työnsä meissä niin monella tavalla, että et pelkää sitä, minkälaisia tunteita siitä herää. Vaan se, että koska jos meistä tulee kylmiä ja kovia, niin me ollaan silloin myös vaikeammin tavoitettavissa, niin sekä Jumalan että muiden ihmisten. Vaan ole rohkea, mene eteenpäin, älä pelkää, vaan anna niin kuin itsesi tuntea sen, mitä tunnet, mutta älä anna niiden tunteiden ottaa sitä valtaa, kuka sinä olet ja mitä sinä teet. Vaan hakeudu muiden ihmisten seuraa edelleenkin ja luota siihen, että Jumala pitää sinusta huolen. Siunausta sun päivää. Moikka!